Tällä videolla katsomme, miten käytämme Geminia sekä liitämme tietoja Google Slides-esitykseen. Menen täältä Google-sovellusten kautta Geminiin. Lisäksi avaan uuden välilehden ja luon tyhjän Slides-esityksen. Tämän voimme nimetä esimerkiksi Toiveiden kitee 2045. Ja voimme laittaa tähänkin vielä otsikoksi, että Toiveiden kitee 2045. Ensimmäisessä vaiheessa teidän pitää etsiä tietoa nykyhetken kiteestä. Eli voimme laittaa tähän otsikoksi esimerkiksi kitee 2025. Elikkä tämä hetki. Sitten menemme takaisin tänne Geminiin ja kysymme siltä sen ensimmäisen kysymyksen, mikä teillä on kysyttävänä. Ja kysymyshän kuuluu näin, että millainen kite on nyt vuonna 2025 nuoren näkökulmasta? Ja sitten lähetetään kysymys. Ja nyt tämä tekoäly antaa meille vastauksen. Voimme tarkkailla tätä vastausta, mitä täällä lukee. Ja samalla voitte pohtia seuraavaa kysymystä. Oletteko samaa mieltä tämän Geminin kanssa? Tämän vastauksen voi nyt jättää tähän, mutta älkää poistako näitä vastauksia, koska tarvitsette näitä myöhemmin, jotta voitte liittää ne tänne tyhjään Google Slidesiin. Sitten kysymme lisäkysymyksen. Mistä kite on tunnettu nuoren näkökulmasta? Ja saimme uuden vastauksen. Sitten lisäämme vielä kysymyksen. Kerro minulle lisää asioita, joista kite on tunnettu. Ja nyt se kertoo, että mistä kite on tunnettu. Sitten voimme näistä vastauksista etsiä jonkun kiinnostavan kohdan. Esimerkiksi harrastusmahdollisuudet. Voimme kysyä, että millaisia harrastusmahdollisuuksia kiteellä on nuorille? Ja tällaisia tarkentavia kysymyksiä voi kysyä useamman niin, että saatte löydettyä itsellenne tärkeitä asioita tekoälyn avulla. Ja nyt, millaisia harrastusmahdollisuuksia kiteellä on nuorille? Esimerkiksi jalkapallo, pesäpallo, muita lajeja, yleisurheilua, kuntosaleja ja niin edelleen. Näistä valitsemme nyt muutaman. Voisin valita tästä nyt esimerkiksi hyvät liikenneyhteydet. Lisäämme tänne. Sitten lisäämme monipuoliset urheilumahdollisuudet. Eli näistä tekoälyn vastauksista kirjaatte tänne teidän Google Slides-esitykseen ensin, mitä tekoäly antoi vastaukseksi kiteestä 2025. Ja voitte myös tähän kohtaan lisätä teidän omia mielipiteitänne. Muutama kohta tähän. Sitten seuraavalle dialle hahmotellaan Toiveiden kitee 2045. Ja tähän nyt laitatte asioita, joita te toivotte, että kiteellä olisi vuonna 2045. Voitte poimia niitä näistä vastauksista, mitkä ovat teille tärkeitä asioita. Kun olemme luoneet Toiveiden kiteen 45, eli olette listanneet tähän asioita, mitkä ovat teille tärkeitä tulevaisuudessa. Teemme toimintasuunnitelman 5 vuoden jaksoissa.
Toimintasuunnitelman tavoitteena on kuvata, miten Kite kehittyy vuodesta 2025 toiveidenne Kiteeseen 2045. Ja tähän listataan jokainen vuosi. Lähdetään vuodesta 2025 2030. Seuraava 5 vuoden välein tulee 2030-2035. Ja näin edelleen aina vuoteen 2045 asti. Ja kun tämä on valmis, palataan nykyhetkeen ja tehdään markkinointikortti. Markkinointikortin luominen aloitetaan kysymällä Geminiltä, että mitä konkreettista me nuoret kiteeläiset voimme nyt tehdä, jotta Kiteestä tulisi vuonna 2045 toiveidemme mukainen. Teidän vastaus poikkeaa mahdollisesti tästä minun vastauksesta, koska en ollut aluksi luonut sitä toiveiden Kiteetä ennen tätä kysymystä. Nyt tällä tekoälyllä ei ole mitään pohjaa, minkä perusteella se vastaisi tähän kysymykseen. Mutta voimme käyttää tätä vastausta nyt esimerkkinä tähän seuraavaan kohtaan. Teidän tehtävänä on siis luoda motto nyt tästä tekoälyn laatimasta vastauksesta. Valitaan täältä yksi osa-alue, josta haluamme luoda sellaisen motto-lauseen, lausahduksen. Tehdään tässä tapauksessa motto kohdasta 3. Olkaa aktiivisia. Tällöin käsky on: luo motto kohdasta 3. Olkaa aktiivisia. Ja näin saatte mottoja. Ja näistä nyt valitsette teille sellaisen, joka teistä vaikuttaa hyvältä tähän tilanteeseen. Kun olette valinneet sopivan moton, luotte mottoon pohjautuvan kuvan tekoälyn avulla. Valitaan näistä motoista: tulevaisuus rakennetaan yhdessä, tartu toimeen. Ja nyt yritämme luoda tähän sopivan kuvan. Mielestäni tähän voisi sopia esimerkiksi suuri ihmisjoukko. Pyydetään Geminia luomaan meille kuvaa suuresta ihmisjoukosta. Ei onnistunut. Kokeillaan uudestaan. Luo kuva ihmisistä. Tämäkään ei onnistunut, joten kokeillaan vielä vähän erilaista. Nämä on selvästikin liian haastavia käskyjä Geminille. Meidän täytyy vaihtaa suunnitelmaa. Voimme myös yrittää luoda kuvan metsästä, koska voisihan se olla ihan hieno tausta meidän motollemme. Tämä onnistui. Otetaan tämä esimerkin vuoksi. Tästä kopioidaan kuva. Liitetään se tähän markkinointikorttikohtaan meidän esityksessä. Näin. Ja tähän päälle tarvitsemme vielä sen meidän moton. Ja sehän kuului näin, että tulevaisuus rakennetaan yhdessä, tartu toimeen. Näin voimme siirtää sen tähän päälle. Sitten fonttia voi muuttaa oman mielen mukaan. Ja asettelua. Esimerkiksi tasataan teksti keskelle ja näin. Ehkä vielä fonttia voisi muuttaa, jotta se näkyy tuolla paremmin ja vähän suurentaa sitä.
ja laittaa vaikka taustaa, jotta se erottuu vielä selkeämmin. Mutta tämä on nyt markkinointikortti esimerkki. Tehkää te parempi kuin minä tein tässä. Yrittäkää saada teksti ja kuva sopimaan yhteen. Geminin käskyjä vaan täytyy sitten yksinkertaistaa, mikäli sillä on vaikeuksia luoda kuvaa.